Nimeni on Päivi Räsänen. Olen kristillisdemokraattisen puolueen edustaja ja lupaan seuraavien eduskuntavaalien jälkeen seuraavalla vaalikaudella tehdä työtä kestävän yhteiskunnan rakentamiseksi. Kestävä yhteiskunta on sekä sosiaalisesti että taloudellisesti että ekologisesti kestävä. Taloudellisesti kestävä yhteiskunta edellyttää sitä, että tulot ja menot laitetaan tasapainoon. Me emme voi jatkuvasti elää velkarahalla ja jättää sitä lasten ja lasten lastemme maksettavaksi, vaan kyllä elintaso täytyy sopeuttaa siihen, että minkälaiset tulot meillä on. Mutta ennen kaikkea tulee suomalaista kilpailukykyä, suomalaista työtä, yrittämistä, niitä edellytyksiä vahvistaa. Pienet ja keskisuuret yritykset ovat niitä, jotka merkitsevät ihan ratkaisevaa selkärankaa työllisyyden kannalta. Ja siinä vaikkapa reilu oikeudenmukainen hankintalainsäädäntö on sellainen, jota haluan olla edistämässä, jotta ne pienet ja keskisuuret yritykset voivat esimerkiksi julkisten palvelujen hankinnoissa olla kilpailussa hyvällä tavalla mukana. Haastan sinut antamaan oman lupauksesi, miten kestävää yhteiskuntaa rakennetaan.